Terve. Täällä sitä ollaan. Ulkoisessa maailmassa, mutta sisäisesti rautametsässä Saturnuksen sfäärissä. Angra Bodhe. Kuussa. Angra Bodhehan on Lokin puoliso, joka synnytti muun muassa Fenrir suden sekä Jörmungard, keskimaailman käärmeen, joka kiertää koko maailman ympäri. Ja Hel, eli helvetin, eli kuolleiden valtakunnan maanalaisen maailman haltijan viikinkimytologiassa. Täällä ulkoisesti Helsingissä olemme siis hyvin kiitollisia Angra Bodhelle, sillä hän on myös Helsingin äiti näin ollen. Mutta nyt päätin tässä tulla tänne paikalle, joka on aika lähellä kotiseutuani, mutta lähdin liikkeelle kodista itäänpäin, koska sanotaan, että Angra Bodhe asustelee rautametsässä, joka on idässä päin keskimaasta. Joten lähdin kulkemaan tuttuja reittejä, mutta yhtäkkiä tuli inspiraatio kulkea hieman läpi yhden metsän, jota en yleensä kulje sitä polkua pitkin. Ja jopa niin harvoin, etten hirveästi pystynyt muistamaan kaikkea, minne se polku johtaakaan. Ja kun lähdin kulkemaan sinne, niin yllättäen sieltä löytyykin jonkinlainen rautametsä. Ihan asuntalon vieressä oli kasvanut umpeen semmoinen leikkipuisto. Siellä oli keinut kasvistojen keskellä ja kaikenlaisia kiipeilyjuttuja. Mä ihmettelin, että eikö siinä talossa ole pidetty ollenkaan huolta siitä alueesta, mutta se näytti silleen, kun niitä rautaisia keinoja ja kiipeilylaitteet, niin kun metsäs kasvaa ympäri, niin sieltä nousee. Ja sitten huomasikin sitten myöhemmin, että siellä ylempänä vähän oli sitten semmoinen hoidettu alue, että se oli niin kun jäänyt vähän niin kun käyttämättä sinne. Mutta anyway, tätä reittiä mä saavuin tänne myös toiseen paikkaan, jossa taas on tämmöinen rauta juttu. Tässä matkalla tänne tämä Angra Bodhen mysteerit ratkesivat minulle. Ja ymmärsin, kuinka menemättä syvemmälti tähän näin, ettei tule liian pitkä video, koska tätä mytologiaa riittää tässä paljon, mutta et se perus uusi oivallus tuli siihen, että tämä nimi Angra Bodhe muistuttaa hyvin paljon Angra Maijoa, eli saratustralaisuudessa pimeyden ja kaiken hyvän vastaisen valomaailman Aura Mazdan vastapuoli. Zoroastrialismi oli tällainen hyvin dualistinen, mutta Angra Maiju sitten vastasi tätä, joka mielenkiintoisesti hyvin sopii Lokin mytologiaan siinä mielessä, että Loki aina näiden osoitti näiden jumaleiden heikkouden ja siten myös vahvisti heitä, että tässä tämä on tämä kosminen dynamiikka. Joten Angra Bodhe
ilmeisesti viittaa viikinkien yhteyksiin tähän mytologiaan todellakin. Ja tosin sitten Angrapodeen puoliso, anteeksi, Angra-Majun puoliso Jahi taas sitten on, sanotaan, kuukautissyklin luojaksi. Ja tässähän me nähdään tämä elämän kuoleman kierto, myös kaikki nämä Angrapodeen lapset oli asioita, jotka syklillisesti aina tuhoaa kaiken sen, mikä entropian kaltaisesti ja kuten pimeä aine tai pimeä energia ja mustat taukot ja myös kaikki tämä sykli tässä kaikkeudessa, niin viittasi myös siihen, että kyseessä alun perin jo menee sumerien aikaan, Tiamatiin ja näihin kaikkiin mytologioihin. Viikinkien mytologia on hyvin vahva ja sen takia nämä asiat ovat meidän veressä ja geeneissä. Kun saavuin tänne rautametsään sopivaan kohtaan, löysin paikan, missä meditoiduin ja keskityin näihin omiin veressäni ja suussani ja oleviin viikinkiyhteyksiin ja omiin löytämiin viikinkimytologiaan liittyviin asioihin. Ja tämän jälkeen yllättäen sain idean, miten Angrapodea kutsun täällä. Ja riimujen avulla. Mutta nyt näin, kun Odin roikkuu ylös salaisin elämänpuusta. Ja hän huomaa riimut. Ja tajusin, mitä nämä riimut ovat. Että ne ovat puiden oksia ja miten oksat menee puussa ja muodostaa erilaisia kuvioita. Joten myös Odinin kaltaisesti keräsin oksia ja kirjoitin niistä Angrapoden riimu sidosriimuina siinä mielessä, että ne kaikki on päällekkäin, jolloin tästä riimusta tulee tämmöinen kolmio, joka näette tässä videon kuvatekstissä. No, anyway. Nyt Angrapodehan tarkoittaa hän, joka tuo murheita tai surua tai kärsimyksiä. Ja nyt näyttää myös, että nämä kaikki sudet ja käärmeet ja tällaiset ovat asioita, mitä viikingit ovat metsässä ehkä kokeneet pelottavina tai mitä he joutuvat. Ja myös hell tarkoitti, että myös metsässä saattoi pudota jonnekin maan alle tai kuitenkin päätyy kuolleiden valtakuntaan. Niin nämä oli semmoisia asioita, niin nyt tavallaan jumalat niin kun yritti eristää niin kun heidän omasta maailmastaan, että nämä tällaiset asiat ei vaikuttaisi sinne. Mutta että heitäkin piti muistuttaa tästä entropiasta aina. Ja myös ihmisillä on yleensä tapana, että jos joku, niin kun, että se syyllinen on aina ulkopuolella, että nyt sanotaan, että vaikka että Angrapodeen niin kun tuo näitä tauteja, mitä ihmiset, tai niin kuin nämä asiat tajuntaan. Mutta että pelot, niin ne luo nämä asiat. Ja tässä tuli semmoinen oivallus, että Jörmungorn maailmankäärme olisi tullut tälleen näin, niin jossain Norjassa ei, on käärmeet, jota en mä tiedä, mutta ei kovin myrkyllisiä, ei
niistä saattaa olla jotain, ne on pelottavia, mutta sit voi kuvitella, kun viikingit on matkailu ja Amerikoissakin, en tiedä onko se ollut Etelä-Amerikassa, mutta et joku on kertonut, että täällä anakondat on niin kuin moni metriä pitkiä, mitäs ne on kuitenkin niin kuin, niin sitten joku on kertonut, että tuolla maailman toisella puolella, niin siellä on semmosia hillittömän pitkiä käärmeitä, niin viikingit on, että ai jaa, siis maailman ympäri olevat, kun se on maailman toisella puolella käsittänyt se tälle, että ai jaa, että asiat menee sekaisin ja näin syntyy uskomuksia, mutta et siitä ne symbolit avautuu vielä laajemmaksi, että miten Jormungandinkin kaikki hermeettinen symboliikka, mitä siinä on justiinsa myös alkuräjähdys ja loppurysähdys, alfa ja omega, kaikki tässä kosmoksessa, miten päädytään tuolle puolen, portti, anu, angrapode, avaa meidät huomaamaan nämä kaikki asiat. Ja nyt myöskin silloin se auttaa meitä löytämään syvemmän merkityksen kaikkeen murheisiin ja huoliin ja suruun ja tällaisiin asioihin, että se auttaa pääsemään niistä, muuttamaan ne voimavaroiksi. Ainakin sitä kautta, että kun on yhteydessä näihin perimmäisiin voimiin, niin ne automaattisesti jollain lailla saa aikaan semmoisen prosessin, että sitten katsoo sisäänpäin jonkun peilin, että mitä minä aiheutan omassa elämässäni harmia ja surua, murheita muille ja, tai itselleni. Niin kun kutsuu näitä voimia, niin silloin tajuaa sen sisäisesti. Nythän tässä meillä on kyse, että on tämmöinen 3 kilometrin kokoinen kuu. Mutta mitä modernit astronomit, Separdin ryhmä, joka tämän on löytänyt ymmärtääkseni, niin, ja muut, jotka näitä nimeää, niin tavallaan antaa tämän kiven lohkareen niin kuin uhrina, riimukiveksi. Riimukivenä, että samalla lailla viikinkimytologiassa kirjoitettiin kiviin näitä riimuja, ne oli sitä loitsua, niin kuin tämmöisiä amuletteja, valtavia kiviä, jotka sitten toimii tuhansia, miljoonia vuosia tämän saman voiman, joka siihen on ladattu antennina. Ja tuo myös tuleville sukupolville, kun he saavat mahdollisuuden päästä siihen näihin samoihin energioihin ja avata ne sisäisesti ja linjaamalla ne ulkoisiin maailmaan, löytämään oman todellisen voimavaransa ja ymmärtää identiteettinsä, joka ei ole samaistunut kolmiulotteisiin rajoituksiin. Hilbertin avaruuden kautta me nähdään kvanttifysiikassa ja kaikki mahdolliset tilat, mitä voi olla, ja sitä kautta voimme hyödyntää näitä, kun kuljemme normaalia elämämme polkuja, aina samaa linjaa, niin me ei huomata näitä pieniä polkuja, jotka menee sivulta. Ja sieltä voi olla vaikka bussi, josta sä hyppäät ja pääsetkin ihan ihmeellisiin paikkoihin, missä et ole koskaan ollut. Ja tällaista kaikkea voi löytää ihan omilta kotinurkiltakaan. 10 vuotta saattaa kulkea jonkun paikan ohi, jota ei huomaa, että siellä on joku kulkematon polku. Ja kun menee sinne, niin sieltä löytyy kätketyt aarteet. Ihan sama, millä planeetalla ollaan tai missä kuussa mennään.
tärkeintä on se nykyhetki. Ja nyt meillä on nämä kaikki maailmankaikkeuden voimat käytettävissä. Potentiaalisesti tässä ja nyt. Mutta tietoisuus sitten manifestoi sen, miten se on suunnitellut, ellei mene sitten ihan virran mukana. No, mutta nyt täytyy lopettaa. Tässä näin onkin tullut puhuttu tarpeeksi. Pitää palaa täältä rautametsästä takaisin ihmisten ilmoille. Hyvää päivänjatkoa. Moikka.